Mutta me aina yritetään selviytyä niillä tiedoilla ja taidoilla, mitä meillä milloinkin on. Tässä on sellaisia, mitkä toivon, että pystytte jotenkin sisäistämään, miten valtavan laaja se vaikutus on, miten hirveän sukkela se vaikutus on. Esimerkiksi silloinkin, kun mulla vielä joulu oli sitä, että silloin mässättiin ja syötiin puoli konvehtirasiaa kerralla, niin sitä oli aivan niin kuin eli tulehus jylläs, ei jaksanut mitään. Meidän kuuluisi virkistyä ruuasta, saada sitä energiaa, eikä lösähtää ruokailun jälkeen. Et jos me lösähetään ruokailun jälkeen, meillä on tulehdus ja keho on sitä mieltä, että nyt sä oot tulehtunut, lepää. Et se on jo niin kun, että kannattaa opetella kuuntelemaan, mitä se sanoo. Tai jos närästää, että ehkä tuli syötyä vähän jotain väärin. Ja sitten tulehduskipulääkkeitä, tämäkin on huikea juttu. Me tarvitaan niitä arakidonihapon aloittamien tulehdusketjureaktioiden torppaamiseen, näitä ihan buranaa sun muita. Ja arakidonihappoa on eniten munissa, kananlihassa, on myös nisäkkäiden lihassa, sitä on myös kalassa. Mutta minä kun jätin viimeisenä eläintuotteena munat, niin olin kärsinyt 30 vuotta astmasta, siis todella hankalasta astmasta. Ja sitten mulla vaan unohtui ne astmalääkkeet ja huomasin, että ei hyvän tähän. Mä kokeilin kyllä, koska mä tykkäsin niiden mausta ja hengenahdistus tuli takaisin. Niissä on niin paljon arakidonihappoa. Mä olin sille arakidonihapolle herkkä. Ja nämä biologiset lääkkeet tosiaan, nekin on niin kuin näitä vilauksen siitä TNF-alfasta. Että ihan mitä me saadaan ravitsemuksella tuotettua tulehdusta, niin sitten tietyn ketjun kohtaan voidaan tähdätä lääkkeet ja siksi me tarvitaan niitä aika paljon, mutta sitten esimerkiksi biologisissa lääkkeissä on sellaisia, että sama lääke käy Crohnin tautiin, psoriaasikseen ja mihinkäs kolmanteen se kävi. Nyt en muista. Mutta oli tämmöinen, että hirveän näppärä lääke, että hoituu niinku kolme kroonista sairautta niin kauan kuin sitä lääkettä käyttää. Ja tämä korkea insuliinitaso, se vanhentaa meitä ennenaikaisesti. Tämä proteiinien sokeroituminen, sitä tapahtuu silloin, kun olette varmaan sen tiennyt, että jos lihaa paahtaa korkeilla lämpötiloilla, niin se ei ole terveellistä. Siinä tulee niitä syöpäaiheuttavia pahyhdisteitä, mutta sitten sen eläimen niin kuin se, riboosisokerisellä DNA-ketjussa, niin se sokeroituu sen eläinproteiinin kanssa. Ja, nämä on yllättävän, ne on kaikista korkeimpia itse asiassa kanassa. Et kaikki kanajutut, niin niissä tulee eniten agetuotteita. Kasviperäisistä esimerkiksi leivän semmoinen kova tumma kuori, niin siinä on näitä, mutta se on kasviperäisissä aina niin kuin hirveän paljon vähäisempää. Mutta ranskanpotuissa on, koska ne paistetaan kuumassa vanhassa rasvassa. Mut sitten kun miettii ihan oikeasti tämä, että mitä ravitsemuksesta nykyään ajatellaan ja on ollut vähän tätä ketovillitystä, niin ihan oikeasti. Kukaan ei ole saanut sydänkohtausta omenasta. Ja tämä vähän harmittaa, että kun on kauhean pitkä jo tietty, että se insuliinin korkea taso, mihin tavallaan meidän ravinto meidän haimaa piiskaa, ja se, että kun se menee se rikki, se solusoja huntu, niin se insuliini ei pääse vaikuttamaan, eli se sokeri meidän verenkierrosta ei pääse tehokkaasti solujen polttoaineeksi. Me ollaan hiilihydraattikoneita. Me osataan käyttää hiilihydraatteja hirmu hyvin. Et jos mennään syömään epäterveellistäkin hiilihydraattia, niin siinä tulee niinku helposti sitten hiki, eli se vapauttaa lämpöä. Nyt oli se tuore tutkimus sitä ruskeasta rasvasta, ja se oli ihan mahtava. Sillä ei ihan saatu sellaista vaikutusta kuin korkeahiilihydraattisella aterialla, mutta vähän sinne päin. Mutta sekin liittyy, tämä ruskean rasvan toiminta liittyy myös, että mitä syödään. Kaikki liittyy kaikkeen. Sen takia minulla on vaan äärimmäisen vaikea rajata mitään aihetta, kun kaikki liittyy kaikkeen. Niin se, että varsinkin jos on jo vahingoittunut se valtimon sisäseinämä, niin silloin se, että tämmöinen korkea insuliinitaso entistä herkemmin supistaa niitä suonia. Tai oikeastaan kun se nitro-homma ei toimi siellä, niin ne pysyy
supussa. Ja sitten vielä korkea insuliinitaso nostaa sympaattista aktiivisuutta, eli semmoista kehon levottomuutta. Et kyllähän meillä ahdistusta piisaa ja meidän insuliinitasot länsimaisella ruokavaliolla pysyy korkeana. Eli tässä on se, mikä on, tässä oli tosiaan erona pelkkä kuitu. Ja täällä on, nämä oli diabeetikkoja, tusina diabeetikkoja, ja niiltä kerättiin niin kuin viikkotolkulla näitä, ja ne teki vuorovaihtotutkimuksen, että tavallaan saatiin ne käyrät, niin tässä ei ole mikään muu ollut erilaista kuin kuitu. Tuohon Amerikan diabetesyhdistyksen dieettiin sisältyy aina 500 kalorin kalorirajoitus. Mutta pelkällä kuidun lisäyksellä saataisiin jo paljon hyvää aikaan verensokerille, ja sitten sitä insuliinitasoa ei tarvita niin korkealle, plus että se kuitu ruokki niitä hyviä bakteereja. Tässä on mielenkiintoisia luentoja. Tämä Susan Lynch, hän suunnittelee näitä ulosteensiirtojuttuja. Ja ne ulosteensiirrot ei kauhean hyvin silleen toimi. Vähän sama homma kuin niissä maitohappobakteereissa, että jos me saadaankin hyvä kanta sinne suoleen, mutta jos ei ruokita ollenkaan niitä hyviksi, niin eihän ne siellä sitten kauhean pitkään viihdy, ellei sitten ruokahalu muutu niin, että rupeaa tekemään mieli syödä terveellistä ruokaa. Ja tässä on nyt pelkän ravitsemusohjauksen vaikutus. Eli tämä Broad Study, varmaankaan moni ei ole siitä kuullut. Tähän ei liittynyt mitään liikuntaa, sanoi, että ei tarvi liikkua ollenkaan, jos ei tee mieli. Ja kontrolliryhmä sai ihan tavanomaista hoitoa, ja tämä interventioryhmä, se oli intensiivistä ensimmäiset 3 kuukautta. He tapasivat ryhmänä isona joukkona kahdesti viikossa 2 tuntia, ja sitten heille annettiin ravitsemusohjausta, ja saattavat katsoa jotain leffoja. Ne leffat itse asiassa tällaiset kuin Forks Over Knives ja What the Health. Jotkut sanoivat, että ne ihan kökkölefoja, ne on tehty propagandistiseen jenkkityyliin, mutta varsinaista sellaista tieteellistä virhettä niissä ei ole. Mutta se, että yleensä näissä interventioissa, kun sellainen loppuu, niin sitten lähtee saman tien käyrät taas ylös. Mutta mitä heillä tapahtui, että he tosiaan oli ihan niin kuin omillaan tästä 3 kuukaudesta. Laihtuminen jatkui, painoindeksi laski edelleen ja se pysyi se paino alhaalla. He kävivät vain tosiaan kontrollimittauksissa. Tämmöinen tuo pitkä sokeri. Eli pitkä sokeri, silloin puhutaan insuliini, tai silloin puhutaan tämmöistä esidiabeettisesta, silloin kun se on 39 ja sitten diabeteksen raja menee 48. Että se on aika merkittävä. Eli alaraja on 20, eli jos se on niin 20-33 sillä välillä, se on oikeinkin jees. Eli tämä on niin huomattava muutos. Ja siitä huolimatta muuten, että ne vähensi lääkityksiään, tai niiltä jouduttiin vähentämään lääkityksiä näiltä, jotka söi sitä koko kasvisruokavaliota, whole foods, plant-based diet, niin lähes kolmanneksella niin lääkereseptien määrää jouduttiin vähentämään. Tässä on sitten tarkemmat tulokset, mitä siellä tapahtui, että 9 senttiä lähti vyötäröltä ja näin poispäin, että tosiaan se pysyy se tulos. Laajemmassa mittakaavassa tämäkin on katsottu, että no mikä olisi sitten se terveellisin mahdollinen ruokavalio, eihän tuohon ole 9 vuotta enää, tämä tehtiin Sveitsissä, ne on tehnyt Sveitsissä todella edistykselliset ravitsemussuositukset, en tiedä kuinka moni sveitsiläinen niitä noudattaa, mutta lähes vegaaniset. Mutta tässä on, että kuinka paljon voitaisiin vähentää sairastuvuutta. Ja se, että se on minusta suoranainen synti, että puhutaan vain, että syökää proteiinia, kun se lisää, niin kuin, ja aika moni vetää sen yhtäläisyysmerkin myös, että proteiini tarkoittaa maitoa, munaa ja lihaa, ja sitten me ollaan täällä ja sairastellaan. Että kaikki sairaudet tuntemattomasta syystä, Crohnin tauti räjähtä, tuntemattomasta syystä, migreeniaa vai valtavasti, tuntemattomasta syystä, MS-tautia monin verran. Kaikki on tuntemattomasta syystä. Ja se, että
Miksi ravinto vaikuttaa, niin kun kaikki vaikuttaa kaikkeen? Tämän mä menen äkkiä. Eli meillä on tosiaan semmoinen nitroentsyymi siellä glykokalyksin, sen hunnun turvassa. Ja silloin kun se toimii, niin kaikki on hyvin, koska se nitro lievittää tulehdusta, se tekee hyvää mieltä. Mä ihmettelin silloin joskus kauan sitten, kun vanhuksiakin hoidin, että jotkut jäi nitrosta niin kuin riippuvaiseksi, ne vaan halusi enemmän ja enemmän nitroa. Nyt mä ymmärrän sekin, että siksi ne halusi enemmän nitroa. Niillä oli parempi olla, koska se vaikuttaa myös, kun aivoissa kiertää veri paremmin, niin olo on virkeämpi. Ja tähän tarvitaan argidiinia ja glysiinia. Nämä on semmoisia aminohappoja, joita on erityisen paljon niissä kasviproteiineissa just. Mutta se on näiden suhde. Näitä pitäisi olla paljon enemmän, että nämä lysiini ja metioniini ei torppaisi tätä toimintaa. Sitten suomalaisista hirveän monella on folaattiva ja suurimmalla osalla, koska folaatteja saadaan vihanneksista ja kasviksista, marjoista, bla bla bla. Niin meillä on niin vähän heikko se folaatin saanti, niin heikko se hevin syönti, että jos suunnittelee raskautta, niin pitää ruveta syömään tablettina. B12-vitamiinissa taas se on, että on luonnotonta, että sen joutuu ottamaan se yhden B12-vitamiinin 1 tai 2 milligrammaa viikossa, jos syö pelkkää kasviperäistä ravintoa. Mutta diabeti, jotka käyttää metforminilääkettä, heidän pitäisi sitä syödä. Kaikkien yli 65-vuotiaiden pitäisi syödä. Kaikkien, jotka käyttää protonipumppusalpaista närästyslääkettä, pitäisi syödä. Tai sitten, ja se, että kun ajatellaan, että okei, eläimissä sitä on, niille eläimille annetaan se niin kuin vitamiinirehussa. Et voi sen ottaa vaikka itsekin purkista. Tässä on enemmän, jos jotakuta kiinnostaa, tämä nitroentsyymin toiminta ja miten siihen liittyy nämä haaraketjuset aminohapot. Ja tässä on ihan tuore se vegaanitutkimus. Siinä oli vain 6 vegaanilasta, mutta tämä oli aika mahtavaa. Niillä oli just sitä arginiinia ja glysiiniä ja niiden aineenvaihdunta toimi aivan loistavasti. Tässä heillä näkyy, kuinka korkea heillä oli tuo folaatin saanti. Folaatti on hirveän tärkeä vitamiini. Aina puhutaan B12, mutta miksei puhuta folaatista. DNAlle, se on meidän rakentumiselle, se on aivotoiminnalle aivan hirveän tärkeä. Et miksei sekaanilapsista olla niinku, ja lakto-ovo-VG-lapsista, heistä pitäisi olla huolissaan heidän kehityksestä. Ja tässä tämä kolesterolijuttu. Eli ihmisen luontainen kolesteroli on 0,65-1,1. Se on niin kuin semmoinen luontainen taso ja siihen voidaan päästä, on tullut uusia kolesterolilääkkeitä niin 3 lääkkeellä, mutta jos syö lajityypillisesti, niin ei se sieltä tarvitse nousta minnekään. Me maksa osaa tehdä kaiken kolesterolin, mitä sen tarvii. Eli se kolesterolituotanto oli tismalleen, niin kuin se oma tuotanto oli ihan sama sekasyöjälapsilla ja vegaanilapsilla, mutta se ylimääräinen kolesteroli, mitä sekasyöjät ja lakto-ovo-vegetaristit sai, niin se nosti heidän kolesterolitasoa. Ja täällä nähdään, että hyvänen aika, kun siinä oli 1-6-vuotiaita, niin LDL on jo 4. Tässä on vielä lisää tuosta tutkimuksesta. Mutta sitten tämä oli mielenkiintoinen. Tämä oli, jos aikaisemmin oli se pikku katkelma siitä, että kun Alzheimerin tauti on lisääntynyt niin valtavasti, niin tässä todella harvoin nähdään iäkkäiden ihmisten aivoja, joissa ei ole mitään. Olisi kiinnostava tutkia, mikä heitä yhdistää. Ja tämä on selvitetty. Tämä on tietty vuosikymmenet jo, tämä Blue Zone, että mitä ne syö. Tässä on, että kun syödään lajityypilliseen tapaan, ei vegaanisesti, mutta lajityypillisesti, että kuinka huikeen paljon vähemmän on sairastuvuutta. Näettekö te noita lukemia? Joo. Et jos sanotaan, että hei, tässä on sellainen lääke, joka vähentää sun sydän- ja verisuonitautiriskiä 90%, niin kaikille sitä lääkettä tai eturauhassa syöpää noin. Kuvitelkaa, mikä määrä kärsimystä tässä maailmassa on, kun ihmiset ei tiedä. Kuinka moni säästäisi rintansa? Verisyöpää, paksusuolisyöpää. No tässä on se, mitä ne syö. Eli heillä
eläinperäisiä ainesosia on alle 5% niin kuin energiasta. Tässä mä piirsin niin kuin lautasmallin, neliömuotoisen lautasen ruoan painon mukaan. Eli tuolla on lihaa, eli heillä tässä perinteisessä Okinavan ruokavaliossa niin kahdesti vuodessa oli possujuhlat. Ja silloin sillä saattoi mässätä sillä possulihalla ihan yli 200 grammaa kerralla, jopa 300 hurjimmat. Kahdesti vuodessa, koska silloin kun suolistobakteeristo on hyvälaatuinen, niin se ei käsittele, tavallaan se suojakerros on niin vahva, että jos niin harvoin syö jotain, mikä vahingoittaa, niin se kestää sen. Ja sitten kun on paljon kuitua, niin homps vaan, se menee pönttöön. Mutta se, että jos on niin kuin jatkuva tulehdus päällä ja kaikki on rikki, niin silloin se tavallaan niin kuin keho herkistyy kaikille altisteille. Kalaa 15 grammaa per päivä. Ja munia, olikohan se nyt, etten valehtele, niin yksi muna kahden viikon välein. Ei lainkaan maitotuotteita. Okinavalla ei edes tiedetä, mikä asia on akne. Siellä äärimmäisen harvalla on syöpää, tai eikä siellä tiedetä, mikä on Alzheimerin tauti. Paitsi nyt, kun sinne on tullut Kentucky Fried Chicken, niin ehkä se alkaa siellä tulla. Mutta se, että mikä on niinku se luonnollinen lähtö, on se, että ihan niin kuin luonnon eläimillä, että vanhetaan ja sitten vaan joku aamu ei enää herätä. Mutta ei ole semmoista niinku 10 vuoden kituutetaan tai mikä nyt alkaa olla niinku aika yleistä, että se on 30 vuotta se kituutusvaihe. Ei, kukapa sitä haluaisi kituuttaa, täyttä elämää ja pitkää elämää. Ja toki muillakin elämäntavoilla on merkitystä. Tässä on länsimaissa tehtyjen tutkimusten perusteella, että ei tupakoi ja varoo sitä alkoholin käyttöä ja pysyy normaalipainoisena ja on liikkuvainen ja syö paljon kasvikunnan tuotteita, niin riski pienenee viidennekseen. Tässä on vaan, klikkaan nuo pois, sinua, että jos jotakuta kiinnostaa ne, niin nuo tutkimukset. Tässä on sitten elämäntapainterventio, missä on otettu huomioon myös tämä sosiaalisuus ja liikunta. Ja, no yksi ainut siitä ryhmästä tupakoi, hän jätti heti tupakoinnin. Niin se, että mitä enemmän sitoutui, niin sitä paremmin suli sepelvaltimoista se rasva pois. Kalkki ei lähde valtimoista. Se, mikä on jo niin kuin kalkkikertymä, se ei lähde, mutta se pehmeä tulehdus, rasva, kolesteroli, plakki, niin se voidaan hävittää. Eli tässä on tämmöinen Ornis, ja jos joku haluaa sitten kurkistella, että mikä tämmöinen Ornis-niminen lääkäri, hän on tehnyt uraauurtavaa työtä. Mutta hänen potilaillaan siihen kuului siihen aikaan, ei enää, mutta silloin hän luuli vielä, että munavalkuaiset olisi terveellisiä ja sitten oli pikkasen maitoa. Että kaikki hänen potilaat ei pysynyt hengissä. Tässä on semmoinen ihmemies, kun sydänlääkäri nimeltä Esselstyn, niin hän sitten käytti oikeastaan pelkkää ruokavaliota. Hän on seurannut, niin kuin, hän otti hoitonsa niin kuin sellaisia, mitä ei voitu leikata, oli kolmen suonen tautia. Tosi huono, kun sydämen vajaatoimintaa. Hän on saanut aivan huikeita tuloksia. Silloin luultiin, kun hän esitteli nämä kuvat vuonna 1999, että hei, että nyt on osoitettu, että ihan koko kasvisruokavaliolla voidaan parantaa ihmisten sepelvaltimotauti, että koko lääketiede mullistuu. Mutta se reaktio onkin ollut, että Ja se, että nitrohan avaa näitä suonia, mutta tässä näkyy, että tätä kuvaa ei ole niinku huijattu nitrolla, koska silloin, kun tässä on tämä heikko tilanne, niin täällä näkyy vähän, vähintäänkin yhtä laajana tuo suoni kuin tässä. Että jos olisi nitrolla aikaan saatu, niin tämä pitäisi olla paljon paksumpi kuin mitä tuossa aikaisemmassa kuvassa. Se ei ole huijausta. Eli onnistumisprosentti 99,4 on aika hyvin. Yksi sai pienen aivoinfarktin tästä 177 potilasta ja 3,8 vuotta oli se tutkimus ja 176 niin ilman mitään tapahtumia. Kun olette ehkä kuullut sitä Välimeren ruokavaliosta, niin siinä oli sama seuranta-aika ja heillä ei ollut edes mitään diagnosoitua valtimosairautta ja silti heistä
3,5% sai infarktin samassa ajassa kuin tässä 0,6 ja toipui siitä täysin. Entäs se liikunta? Tässä on kun joskus, että se on syönyt niin terveellisesti ja aina liikkuu ja silti se sai sydänkohtauksen, niin tässä on semmoinen mies, joka juoksi keskimäärin maratonin joka ikinen päivä ja hänelläkin oli, hän itse asiassa 70-vuotiaana kuoli syöpään. Et syövältä se juoksu ei varjellut, mutta hänellä oli niin laajat valtimot, että hänelle ei koskaan tullut mitään niin kuin, verenkierrollista niin kuin, mitään sydänoiretta sen puolesta. Tässä on sitten toinen sydänlääkäri, Montgomery, hän käyttää myös niin kuin ruokavaliota, hän käyttää sitten koko kasvisruokavaliota, hän yhdistää siihen myös gluteenittoman, että se on gluteeniton ainakin niin kuin alkuvaiheessa, koska jotkut on herkkiä vehnägluteenille ilman varsinaista keliakia. Mutta se, että 3 kuukaudessa saadaan tämmöistä aikaan, ja tämä oli vielä semmoinen potilas, jota ei pystytty, sille ei voitu laittaa sitä pallolaajennusta, koska se oli niin pahassa paikassa. Sanotaan leskentekijäksi suonen kohtaa. Ja hän on osoittanut, miten sydämen vajaatoiminta niillä ultraäänikuvilla, että miten saadaan, niin kuin, ei tarvikaan tehdä sydänsiirtoa, kun hoidetaan ruualla homma kotiin. Ja tässä on sitten mikä kannanotto Suomessa vallitsee, että no oishan se tehokasta, mutta eihän ne ihmiset kuitenkaan. Ja sen sijaan, tässäkin, eli 2018 tämä sisätautilääkäri ehdotti, että kaikille 55 vuotta täyttäneille niin rutiinisti 2 verenpainelääkettä ja kolesterolilääke. Et sitten on siedettävät sivuvaikutukset ja ei tarvitsisi mitään labroja ottaa eikä muuta. Mutta se oli 2 vuotta sitten. Nyt on huomattu, että eihän se riitä mihinkään. Just julkaistiin tämä Polypill. Siinä on 3 verenpainelääkettä ja aspiriini ja sitten kolesterolilääke. Mutta sitten kun niillä ihmisillä tuppaa olemaan sitten ne sokerit vähän pielessä, sitten henkeä ahistaa, kun se veri kiertää siellä keuhkoissakin ja tulehduttaa. Ja tässä on hirveän näppärä, tässä on tämmöinen valmiste, että siinä on niin 3 eri vaikuttavaa lääkettä, mitä voi vetää keuhkoon. Niin tehdään sille helpommaksi ihmisen elämä, kun näitä yhdistelmävalmisteita. Mutta sitten oli tämä Blue Zone, niin siihen kuuluu myös Loma Lindan adventisteista vegaaniryhmä. Niin heillä esimerkiksi verenpainetautia on niin, kuin niin harvinaista, että jos heille ruvettaisiin syöttämään 2 tai 3 verenpainelääkettä, niin siellä kyllä porukka pyörtyi, niin eihän siinä olisi mitään järkeä. Itse huvikseni mittasin, koska kauheassa paineessa oli näiden diojen kanssa, niitä oli aivan liikaa, ja yritin rajata jotenkin, niin valvoin ihan koko yön, ja eilen illalla söin vege-makaronilaatikkoa ja turautin ketsuppia, mutta nyt katsotaan, että minkälaiset paineet, kun aikaisemmin olen joutunut syömään vehtasalpaajaa, niin nyt oli 102,2 ja 81. Oli ja pulssi oli 69 niin kuin tällaisen jännityksen lomassa, että ei tarvitse syödä lääkettä. Ja tässä on muuten Clintonhan teki elämäntapamuutoksen, kun hän oli totta kai presidentillä oli parhaat mahdolliset sydänlääkärit häntä auttamassa ja hän ei vaan kivuistaan päässyt, niin aika hyvin tuloksin. Hän ei ole vegaani, syö kerran viikossa lohta sen takia, koska hänen oma lääkärinsä on niin suosittanut, mutta se ei tuhoa kenenkään ruokavaliota sellainen. Mut sitten kun mietitään, että mikä on niin kuin äärimmäistä, hirveän rajoittavaa ja äärimmäistä olisi syödä vain kasvikunnan tuotteita, niin miettikää, mikä on äärimmäistä. Kun rasvamaksaa on jo niin kuin joka neljännellä, eli joka kolmannella, oletteko te kuullut ihmissikakimeereistä? Eli se on kehitetty tällainen tämmöinen CRISPR-tekniikka, ja sillä voidaan vaikka, että siat tuottaa meille maksoja, kun me syödään meidän maksat niin rasvaisiksi, että me ei pärjätä niiden kanssa. Ja, niin kuin, tai ylipäätään ohitusleikkaus, se on aika äärimmäistä toimintaa. Et onko se oikeasti äärimmäistä syödä lajityypilliseen tapaan niin, että me pysytään terveinä, että joo, siis Et käytetään sellaisia sanoja, mitkä pelottaa ihmisiä. Ja ainakaan, että miksi? Mikä siinä on sellaista? Että jos ajattelee ihan vaan, niin kuin, että kaikelle eläinperäiselle on niin kuin ihan se kasvi,
puolen vastine. Ja sitten voi kukainenkin tehdä sen verran kuin haluaa, mutta se ei riitä. Useimmille se ei riitä se puoli kiloa päivässä, eli 6 oman nyrkillistä päivässä. Jos se riittää, niin mikäpä ettei, mutta monille se ei riitä. Ja tässä, että sairauksien syntytavan tarkempi selviäminen on tuonut kokonaan uusia ja tehokkaita lääkkeitä käyttöömme. Me tiedetään, mistä ne sairaudet syntyy. Me tiedetään, mistä se tulehdus syntyy. Ne on selvitetty ne asiat. Saman päivän toisessa lehdessä oli, että kroonin tauti on hirveästi yleistynyt ja syy on tuntematon. Ja vaikka on tehokkaat biologiset lääkkeet, niin silti niin kun leikkauksiin joudutaan usein ja näin poispäin. Eli tämä on vain ihan pikkiriikkinen osa semmoista hässäkkää, osa meidän aineenvaihduntaa. Ja se, että miten me elintavoilla vaikutetaan, kaikki liittyy kaikkeen. Jos me nukutaan, tai ei nukuta, niin se tuntuu kyllä joka tavalla, joka solussa. Jos me syödään väärin, se tuntuu joka paikassa. Jos me tupakoidaan tai tehdään muuta kauhean epäterveellistä, niin se tuntuu ja joka paikassa. Mä mietin sitäkin silloin, että tupakka on epäterveellistä, että minkä takia se tekee virtsarakkosyöpää, vaikka se vedetään keuhkoon. Siis se mun lääkäriajattelu oli ihan niin kuin, että mitä tekemistä niillä on toistensa kanssa. No olisiko, että ne myrkyt menee munuaisten kautta virtsarakkoon. Ja tässä, missä lähdettiin liikenteeseen, niin että nähnytkään tätä diaa silloin. Elikkä ravintovalinnat vaikuttaa heti ja hetken päästä ja pitkän päästä. Ja se, että kun vaihtaa eläinperäisiä ja kasviperäisiä, niin tässä on vaan niin kuin lueteltu, että mitä kaikkea. Että tapahtuu aivan hirveästi asioita. Se olisi niin kuin, meillä olisi aivan älytön lääkepakki ilman sivuvaikutuksia. Mutta muistetaan ne muutkin asiat, myös se D-vitamiini. Ja siinä muuten se annos on sopiva 1 mikrogramma per painokilo. Oli sitä, vaikka olisi ylipainoakin, niin silti. Niin se on semmoinen hyvä sääntö. Okei. Olisiko nyt kysyttävää? Se on kuule seuraavan session aihe. Ja YKK lähtee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja sitten siinä luki, että hörppää vettä tuosta ohjelmassa. Katsotaan, saanko näkyviin nyt se kolmas.